Laitapa siellä sieltä pientä pohjasäästystä meikäläisen hienolle seuraavalle puheelle, joka tulee teille tässä. Nyt täytyy sanoa, että olet ollut kyllä tosi hieno yleisö. On ollut tosi kiva olla teidän kanssa täällä ja en ole ihan varma, onko viimeinen biisi tai seuraava biisi jää nähtäväksi. Mutta te olette tosi taitavia, kun saatte hienosti pohtia tasajalkaa, hienosti taputtaa. Te saatte ihan älyttömän hienosti laulaa ja tanssia. Eli nyt täytyy sanoa, että teillä ei kyllä hädä päivää, kaikki näyttää todella hyvältä. Se on hyvä juttu se. Mutta yksi asia meillä on vielä kokeilemaan.